skydive. What's up? Niin, morjesta Miika. Moro. Tervetuloa tänne Skydive Vaasa. Kiitos paljon. Mitäs Nasan mies on menossa tekemään? No, tandemhyppyä kuulemma. Ihan omasta ideasta. Joo, täysin omasta. Täällä ei ole ketään sun. Ilmoitti, mutta... Yllätti. Tästä polttareita vietetään ja tällainen sattuu. Kyllä. Tää on helppo kostaa sitten seuraavissa polttareissa. Joo, katsotaan nyt. Onko mä näen seuraavissa polttareissa ollenkaan? Riippuu kuinka nopea tuolta tullahan alla. Kyllä, eiköhän se on. Tuota, milläs miettelee koneessa? Aivan hyvin. Koulutus on saatu ja vaikutti järkeen käyvältä. Jäseniä poikki. Joo, kyllä. Ties, ei mitään. Kone tuli tuohon tankkaamaan, niin odotetaan sen verran, että saadaan vähän lisää löpöä tankkiin. Ja sen jälkeen käydään neljäs kisa katsoa, miltä maailma näyttää. Joo. Hyvä, hyvä. Mitkäs fiilikset? Aivan jees. Silmät vai valuu vettä koko ajan. Onnen kyyneleitä. Oh, tää on niin herkkää touhu. Kyllä. Ei mitään, onnea kaikesta laskuvarjoitusta. Tuli kuin hieno hyppy. Kiitos. Kiitos teille.